mikä kontrasti. Jumalan todistus, eikö se ratkaise? Ei se, mitä kirkkokunta sanoo, tai ylipapit, tai teologit. Kiitos Jumalalle mä rakastan niitä miehiä ja naisia, jotka ovat Sionin häirikköjä hyvässä asiassa, jotka rohkeasti puuttuvat kuin Daavid karhun partaan harhaoppiin ja tuovat sen julki, ettei kansa menisi helvettiin. Näitä miehiä, joilla on selkärankaa, tarvitaan. Liian paljon on lapasia. Tiedättekö, millaista Jeesus sanoi Johannes Kastajasta? Mitä menitte katsomaan erämaahan? Ruokoako, jota tuuli huojuttaa? Onko täällä, mä asun Turussa, siellä on rannikko. Siellä on ainakin ruokoja välillä. Kuka on nähnyt täällä ruokoja? Onko Saimaalla ruokoja? No, niitä on paljon, tuhansia. Mitäs tapahtuu, kun tuolta tulee tommonen tuuli, niin mitäs niille ruoille tapahtuu? Menee massana kaikki samaan suuntaan näin. Entä sitten kun tuolta tulee tuuli, mitä niille tapahtuu? Menee massana kaikki näin. Entä kun tuolta ne menee näin? Näitä miehiä on aivan liikaa Suomen Sionissa. Kun opintuuli tulee Amerikasta tai isosta kirjasta tai mistä tahansa, niin mennään niin kuin sanotaan, ettei hajoteta seurakuntaa. Muuten Jeesuksesta sanotaan Johanneksen evankeliumissa, hänen toimintansa sai aikaan eripuraa kansassa. Jeesus sai aikaan eripuraa. Eripuraa silloin, kun tuotiin valhe Sioniin. No niin. No nyt sanotaan vääristä profeetoista jotain. 26. jae. Voi teitä, kun kaikki ihmiset puhuvat teistä hyvää. Jees miehiä, kaikki tykkää. Sillä niin tekivät heidän isänsä väärille profeetoille. Väärät profeetat on semmosia, että ne on kivoja miehiä. Kaikki tykkää niistä. Oikeesti. Kaikki tykkää vääristä profeetoista. Ne puhuu just sitä, mitä kansa haluaa, että puhutaan. Ne kertoo sellaisesta Jeesuksesta, kun kansa haluaa Jeesuksen olevan. Jos kansa haluaa tämmöisen jumalakuvan, ne maalaa sellaisen jumalakuvan. Jos kansa haluaa, että ei puhuta tästä raamatun asiasta, ne ei puhu siitä, koska se on lakihenkistä ja tuomitsevaa. Ja silloin kun puhutaan vaikka pornografiasta tai siitä, että vaihdetaan emäntää aina silloin tällöin, niin se on armotonta ja rakkaudetonta. Koska meillä on kuitenkin armo ja kaikki me olemme vain syntisiä. Mikä on sinänsä vähän totta kyllä, mutta sillä kuitataan synnin harjoittaminen. Vaikka Raamattu sanoo, että ahneet, aviorikkojat, huorin tekijät, jotka sitä harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa.